Moi! Jos sun tavoite on alkaa puhua suomea sujuvasti, niin kuin varmaan on, jos sä katsot tätä videota, niin sä tarvit 3 asiaa, tavallaan peruspilaria puhumisen aloittamiseen. Ja nämä peruspilarit ei välttämättä ole sitä, mitä sä luulet, nimittäin suomen kielen kieliopin ulkoaopettelu tai pelkästään B1-tason kokeen läpäiseminen ei saa sua automaattisesti puhumaan suomea. Mä sanon näin, koska mä saan aika paljon sähköposteja ihmisiltä, jotka on paperilla B1, mutta oikeassa elämässä ei pysty käymään edes hyvin yksinkertaisia keskusteluja. Eli ensimmäinen peruspilari puhumisen aloittamiselle on riittävä ymmärtäminen. Kielen ymmärtäminen on edellytys puhumiselle, koska sun täytyy tietää riittävästi sanoja ja miten laittaa ne yhteen, jotta sä pystyt muodostamaan omia lauseita, toisin sanoen puhua. Jos sä tiedät vaan 5 tai jopa 50 sanaa, niin sä et voi käydä kovin monimutkaisia keskusteluja. Ilman ymmärtämistä sä et myöskään voi ymmärtää sun keskustelukumppania ilman käännössovellusta tai jotain sanakirjaa, mikä tekee normaalista keskustelusta hyvin kömpelöä. Toinen peruspilari on harjoittelu. Sä et voi olettaa puhuvasi suomea sujuvasti, jos sä et ole koskaan harjoitellut tätä taitoa. Koulussa, ainakin mun kielten oppitunneilla, oletettiin, että kunhan sä teet parit käännösharjoitukset, opettelet kieliopin ja sanaston ulkoa ja lisäät verbin oikeassa muodossa lauseeseen, niin sä jotenkin taianomaisesti alat puhua ilman virheitä. Oikeassa elämässä tämä vaan ei toimi niin, vaan sun aivot tarvii toistuvaa suomen kielen tuottamista, jotta ne voi rakentaa ne hermoradat, jotka tekee puhumisesta automaattista. Eli harjoitus tekee ei mestarin, vaan sujuvan suomen puhujan. Oikeasti mikä vitsi. Eli jos sulla nyt on nämä 2 ensimmäistä peruspilaria, sä ymmärrät suomea ja sä oot valmis harjoittelemaan puhumista. Viimeinen peruspilari, jonka sä tarvit, on suunnitelma. Ja tämä suunnitelma voi olla, tällä viikolla mä hoidan kaikki mun asiat suomeksi. Tässä kuussa mä käyn kerran viikossa kielivaihtokahvilassa tai tästä lähtien mä puhun mun työkavereiden kanssa vaan suomea. Mun pointti on se, että jos sä et tietoisesti pakota ittees puhumaan suomea erilaisissa tilanteissa, niin sä huomaat käyväs samat K-markettikeskustelut päivästä tai viikosta toiseen, etkä edisty monimutkaisempiin keskusteluihin. Mä tein itselleni erityisen suunnitelman, kun mä halusin aktivoida mun espanjan puhumisen viime vuonna, ja mä huomasin heti, miten mä aloin pystyä käymään yhä mielenkiintoisempia ja monimutkaisempia keskusteluja espanjaksi. Ja mä pidän ensi viikolla ilmaisen live-webinaarin, jossa mä kerron, miltä tää mun suunnitelma näytti. Joten jos sä oot nyt sillä tasolla, että sä ymmärrät suomea ainakin hitaasti puhuttuna ja haluat alkaa puhua, mutta et tiedä mistä aloittaa, niin tuu ihmeessä mukaan. Mä laitan linkin tämän videon alle, toivottavasti nähdään siellä. Moikka!